No nyt se pappi tuloo. Joo. Heippati rallaa talo. Täälläkös ne on häät vai satuinko hautajaisi? No mitä? Mitäs täällä murjotetaan? Häissä pitää olla hauskaa. Viulut soimaan, kansa karkeloimaan ja papille viinaa. No, ei mennä asioitte edelle. Mutta minkäs teet, että kurkkua kuivaa välillä, kun päivät pitkät helvetin tulesta saarnaat? No, mutta se on ammatinvalintakysymys. Sano ilotyttö huoltopoliisille. No niin, missä se nuori pari luuraa vai? Tuliko sitä sulhaselle jänishousuun? Pehmeä jänis. Ja morsmaikku, no niin. Sieltä sitä tulla lylleretään posket punaisena. Taitaa olla vielä oikein ehtaa tavaraa, vai? Onko se sulla aine päässyt jo koittelemaan? No, kai sitä nyt sentään suudeltu on. Mitä? Eikö? No pussatkaa nyt siitä, että juoruammatkin näkee oikein lähikuvassa. No, eihän tuosta näytä mitään tulevaa. Annahan kun pappa vähän opettu. Noin! Kyllä se tyttö siitä oppii, jos on äitiinsä tullut. Ensin vähän kieltelee, mutta sitten jo kohta kinuaa. No sulhanen se siinä seistä jököttää. Aamentako sitä ootellaan, että päästäs nuoren viattoman tytön kimppuun, hä? Kyllä minä tiedän, mikä se tikan pojan puuhun vetää, että onko se se käpy vai onko se se häpy? No niin, mennään asiin. Huumorin kukka, se kaikkein kaun. Tulkaa lähemmäksi sieltä tänne. No niin, mikäs se on sulhasen nimi? Kustaa Mäki. Morsmaikulle sitten opiksi, että auta miestäs. Olit sitten mäen alla tai päällä. No ei muuta kuin samaa litania miehelle ja aametta päälle niin kuin kirjassa seisoo. Vai joko se sulhasellakin jo? No niin. Eipä sitten muuta kuin naimahommia oikein luvan kanssa niin kuin hirvimetälle, mutta muistakaa, ei sitten mitään salakaatoja. No niin, pitääköhän hauskaa hääväki. Papillakin on tässä yksi panohomma edessä. Nimittäin maahanpano. No, naimasiin. Mihinkä sinä nyt, Kustaa? Aattelin kokeilla tätä häälahaja haulikkoa.